Va. Saisikin tämän tuohon turvallisesti tuohon kiinni, tuohon tanko. Mä panisin kato tankohon kiinni. Hyvä. Kuvataan vähän sunkin nostoja täällä. Mitä? Ei tarvi mennä ylemmäs. Pitää vaan vähän niinku lämmittely, vetristely nää ja sitten ottaa jotakin hyvää settiä siihen päälle. Niin keski. Mä voin katsoa vielä vähän uudemman kerran niitä, mitä mä suunnittelin siihen. Niin. Mutta 4-1 siinä lähdetään työstähän. Onnistus loppuun ja nopea saksa. Vähän on sellainen pieni aavistuksen varas lähtöä siihen sakseen. Se voi tehdä sen niin kuin rauhallisen sen ponnistuksen, mutta sitten nopea saksa. Pienemmillä. Mietin sellaista, että tehdään tuossa seljäläisen penkissä näitä nostoja täältä. Et työstetään niitä lihaksia, jotka voi jarruttaa siinä asennossa. Sen jälkeen tehdään valakyykkyjä työntöotteella. Niin ne on jo valmiiksi lämpöiset ja vetreet ne lihakset. Niin sitä kautta varmaan saadaan parahite sitä notkeutta siihen. Joo, tulee nyt hyvin noin riven vedokkin nyt noilla pienemmilläkin hyvin. Joo. Ei tule sellaista eteen pompautusta siinä. Se lähtee paremmin oikeaan suuntaan nyt. Joo. No se on hyvä pääkopaharjoitusta samalla. Ulkoiset tekijät. Se täytyy ajatella se harjoituksena se, että jos ei ne... Jos ne rullaa pois, niin se pitää vaan keskittyä sen tekemiseen ja antaa ulkoisten häiriötekijöiden pysyä pois. Aina voi katsoa hyvän hyötypuolen siihen harjoitukseen vaikka. Mullakin joskus ärsytti, kun sukka meni rikki, niin puolet jalasta oli niin kuin paljasta kenkää vasten alla. Siihen ei kannata liikaa keskittyä siihen asiaan, että keskityt vain siihen tekemiseen. Se on samalla hyvä häiriötekijäharjoitus. Joo. Pakkaako ottaa ranteisiin? Joo. Onko se kuinka usein yleensä tullut? Kyllä se on alattu. Joo. Se paljon vaikuttaa se, kun raudat suuren on koko ajan, niin se ei ainakaan niinku... Ehkä meidän pitäisi ottaa siihen... Just kun mä sanoinkin, että niitä rannereenejä, niin ottaa niitä erikseen nyt työn alle, niin se saattaa tehdä jämäköyttää sitä ranteen aluetta sillä, että se ei niin paljon rassaannu sitten. Koska se on tosi paha, jos tulee oikein paha sellainen, tiedätkö, pistos. Tulee. Joo, se on aivan mahdotonta. No. Niin kuin, mullekin on tullut kato tempauks monesti, niin no. Saakeli, kun... Pitäis kisoa yrittää, niin ei hemmetty. Ei se yksittäin, se on toistossa. Joo. Kyllä kestää niinku yksittäisen. Joo. Tekee toistoja, niin sitten joo. Mut siinä nyt ehkä voisi olla sillä, että voitais ottaa sellainen rutiini reenin päälle, että tehdä niin näitä. Ja nyt jämäkkää. No niin, nyt terävä siitä. Joo. Joo. Niin ja ne kovat treenitkin. Niin mitä on ollut silloin aiemmin. Niin. Joo. Mut se on ihan ehkä hyvä, että nyt ei oteta isompiin. Niin. Joo, ehkä siinä voisi olla sellainen nopeus, nostonopeusharjoitus noihin työntöihin ja saksiin ja sellainen
niin kuin noiden kisojen jälkeen esimerkiksi. Voisi ottaa niitä, tai nytkin voisi periaatteessa ottaa niitä varpailta saksiin harjoituksiin. Saisi nopeuden sinne jalkoihin. Nyt siinä oli niinku se yksi nosto oli sellainen, se oli niinku tosi sellainen rauhallinen nosto niinku kaikki ne, että se oli. Niin voi olla joo, että varoja on sillä eri lailla, kyllä. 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 Mutta niitä voisi ottaa, niitä teet, mitä katselet se hyvä saksiasennon ja varpailta sitten siihen saksiasentohon aina. Ei tarvitse piirtää, mutta harjoittaa sitä varpailta nopeata saksiin siirtymistä. Aa niin joo, että siellä on nauha vielä, millä saa säädet. Niin joo. Olisi pitänyt lukea käyttöohjeet ensin. Niin kuin. No sitten sen näkee. Mutta se on hyvä harjoitus sitä päänupille, jos ei ole ihan. Onko tää sun keppi? Mä otan sen pois, kato, kun jos sulla putoaa paino tähän, niin se tästä ampuu sen sun, tuon painon sun nilikkoon. Mä laitan sen tähän. Tätä. Joo. Tämä oli. Tämä meni paremmin. Paremmin meni tämä toinen tonne perillä. Mutta ihan hyviä molemmat. Joo. Otetaan. Suunnitellaan erillinen harjoitus tälle viikolle, vaikka riippuu vähän, että mikä on tilanne, niin tiistai tai torstai. Me voidaan ottaa se ja tehdä vain sitä. Niin. Et mennään sillä lailla, että mennään vain pienillä korotuksilla koko ajan eteenpäin sen kanssa. Koska sun pitää totuttaa itsesi noihin 50 kiloon asti se. Ei se tule yhtäkkiä sieltä. Se pitää totuttaa sinne asti, että se toimii. Sillä sen saa. Se on varma, että sen saa sinne, mutta niitä pitää varmata tekemään. Mm. Joo. Missä tuo nyt jo? Missä tuo lantio taas? Lantio, se voi olla, että sä lähdet menit sinne sivulle alle. Sä menit sivulle alle. Ei. Sen takia se voisi olla hyvä se varpailta sakseen harjoitus ottaa siihen. Ja sitten se saksikyykky itsessään sitten vahvistaa sitä vastaanottoa. Niin. Sekin auttaa sitten siihen, ettei tuu. Toistuuko se molemmin? Voi toistuu, vielä pahemmin tää. Ainakin mä katsoin, että sä et laskenut kyynärpäitä ala. Joo, en mä tietoisesti. Koska. Niin, mutta se ei muuta sun mitään, vaan yrittää pitää se tossa rääkissä. Kato, se voi tehdä tämä. Niin. Kans. Joo. Niin kuin se on eri lailla kuin mitä en. Mut se on enemmän se, että sun pitää vain. Kato, se räkki voi olla, että se vain on vähän pehmeä sitten. Niin, kato, kun niistä tulee saattaa olla, että ne tulee hitaammaksi, ne, ja sitten se tuntuma voi olla, kato, se vanha tuntuma. Niin. Että sä oot nostanut sillä lailla, ja sitten tulee ne kaikki muut sieltä tuntumasta niin kuin herää. Joo. Se on yksi mahdollista. Pidä tanko räkis. Ja sitten suoraan ylös ponnistus, liuut eteenpäin. Tanko räkis ja kantapäillä. No nyt! Nyt se lähti niinku pitäis. Et siihen ponnistus ja niihin plus sitten se varpailta saksiin harjoitus, niin niitä lisää sijoitellaan sinne. Niin. Joo, nyt on vähän. Se tuntuma monesti tekee sen. Mutta noin on kaksi asiaa, mihin pitäisi keskittyä nyt joka kerta. Silloin se ponnistus lähtee, kun se lähtee oikein, niin sitten ei ole mikään muuta kuin niistä lopuista.
Niin, kyllä, jos se liukuu se painopiste varpaan. Se pitää olla koko jalolla ja suoraan ylös, ja se tangon pitää mennä niinku tuonne taaksepäin vähän. No niin, keskity hyvin siihen. Keskity siihen nostoon. Nyt sun täytyy... Kyllä sä voit. Sä voit keskittyä siihen nostoon. Sun täytyy vaan unohtaa, että sä pidät liian isossa arvossa siitä, mitä se tuntuu ne jutut. Niin. Keskityt vain siihen nostoon. Sillä ei ole väliä, mitenkä ne on. Kilpailu voi käydä niinkin, että joku siteet tai tota niin remmit tai muut tuota niin irtoaa kesken nosto. Keskityt vain tekemiseen. Suljet kaiken muun ulkopuolelle. Niin, keskity nostoon. Et jämäkänne käytä kesken. Tulee. Ei muuta kuin tankoon kiinni vain. Se on vain ulkoinen tekijä, anna se häiritä. Pää kasahan vaan ja nostat. Ja pystyt siihen kyllä. Hyvä, jes, noin justiin. Jälkikäteen voit sitten keskittyä siihen, mutta noston aikana et keskity. Eikö? Hyvä. Yes. Se oli pään voitto. Pään voitto ja samaa rataa pitää jatkaa, koska jos kilpailutilanteessa voi tulla vielä hankalempia juttuja, mihinkä pitää pystyä keskittymään, eikä sitä kilpailusta pitää pystyä keskittymään, vaikka tulisi mitä ulkoisia tekijöitä asiaa. Se voi olla vaikka, että kengät menee vähän rikki ja sitten ne ei tuntuu ihan oudolta, että ne ratkee vaikka jostakin. Niin on paljon parempi, että pystyy nostamaan vaikka olisi mikä ulkoinen tekijä tuntuisi oudolta. Niin. Silloin tulee sitten kunnon kilpailuvarmuutta. Se on vähemmän mahdollisuuksia, että kisat menee pieleen jonkun turhan ulkoisen ärsykkeen vuoksi. Se on itse asiassa ihan hyvä tämä tilanne nyt. Tämä on itse asiassa hyvä tämä tilanne, että se on näin, että sä saat kehitettyä pääkoppaa kestämään sen kaiken häiriön.
Nyt kun se on kerran selätetty se tuntuma, niin se selätetään uudestaan. Hetken päästä mikään ei haittaa mitään. Mä voin ottaa. Sitten voisi ottaa niitä rannereeniä vaikka. Se kuulosti siltä, että se olisi hyvä ottaa nyt tähän. Niitä voi ottaa esimerkiksi kepilläkin, kun otat kepin päästä kiinni ja kolokuttelet sitä vaikka lattiahan tai johonkin. Tiedätkö? Ja sitten samoin, että sä pistät sen tuonne selän taakse. Sä paat niin kuin eteenpäin ja sitten selän taakse. Että se keppi on tonne päin osoittaa ja tonne päin osoittaa. Ja sitten tuolla paksummalla kepillä saa raskaammaksikin sitten. Ja voi eri etäisyydeltä pitää siitä kepistä kiinni. No niin, hyvä nosto siihen. Ja loppuun asti. Fui vitsi, kun oli hyvä. Se oli hyvä. Se oli hyvä. Se oli paljon paremman näköinen kuin edellinen. Näytti niin kevyeltä tuo. Näytti niin kevyeltä. Mitä? 4-1. Joo, se on niinku ajatus, että jos se olisi sitten niinku sitten mä ajattelin tota, että se on niinku aloituspainoa mahdollisesti. Niin samaa rataa se jatkuu niinku joka kerta, että se vähän niinku varmuutta siihen. Koska siellä on. Sulla on vähän aikaisesti toi hyppy, vähän myöhemmin hyppäät niin. Sulla on hyppy vähän aikaisesti. Sä hyppäät liian ajoissa. Sen takia se ei onnistu. Viivytä hyppyä vieläkin. Vieläkin myöhemmin tarvitsee hypätä. Pidä sivulla. Sä pyörität siellä edes, pyöritä sivulla käsiä. Se tulee kohdalla paremmin. En mä tiedä, mutta ei sillä ole väliä. Tekniikka on sama kuitenkin. Tulee tuo tarpeeksi pitkään. Sulla kato, ei ole, niin se on aina välineissä. No niin, Tiina. Niin, hyvä veto siihen. Oho. Ei muuta kuin pää kasahan ja. Samalla lailla kuin se 4-5. Hyvä veto vain loppuun ja terävästi alle. No niin. Pieni ajatus tauko ja sitten yrität uudestaan. Se on korvien väli vai mikä sulla temppuilee nyt, kun ollaan isommissa painoissa? Voimat riittää kyllä ja sinne alle kerkeät hyvin. Se on ihan varma. Äskeenkin oli melkein raakana toi nostettu. Niin. Rohkeasti vain alla.
No niin, räinä nyt siihen! Voima on kyllä! Nyt otat sen sieltä! Väh, pysy! Ja kevyttä, ei mitään. On vain korvien välissä. Hyvä. Toinen pään voitto tälle päivään. Jes. Niin, niin ja mä sanoin, että se ei paina mitään, se on korvien välissä se asia tällä hetkellä vain. Niin, pari kertaa punnita. Kun ei meillä ole näin ylhäällä tehty näitä reenejä aiemmin, niin se on se korvien, että voimat ja veto riittää vaikka mihinkä, mutta se on se korvien väli, mikä pitää saada uskomaan siihen. Tuo vain. Kaksi mörköä seljätetty yhden reenissä jo. Toi on, niinku se, toi on niinku tämä reenin se paras asia, mitä on tapahtunut, on se, että ensiksi sä sait ylitettyä sen asian, että kun ne housut häiritsee. Ja toinen on sitten se, että sä et luovuta sitä yrittämistä ja uskot siihen tekemiseen kunnolla. Mutta pala palalta. Se mä oon ite huomannut ainakin, että kun jos pitää liikaa tossa edessäkin, niin se on. Hyvä! No niin. Niin sitä pitää. Yes. Sen takia ne on niitä, niitä on jokainen eenissä noin samat, että se tulee se pää tohon. Koska sitten kun ajattelet, että sun pitää jos kisois pitää sitten mennä tosta ylittekin, niin se pitää olla aika varma se tekeminen sinne. Niin, puukeppi, otat sieltä puukepin päästäkin vaan. Ja siitä sitten paukuttelet lattiahan tai johonkin penkkihin tai ihan nostelet niinku ylähän. Noin. Sä voit niinku jarruttaa sen siinä alhaalla. Samalla se voi osua johonkin, mutta jarrutat siihen kumminkin. Molempiin suuntiin tehoja. Molempiin suuntiin tehoja. Ja se voi, joo. Joo, tee rauhallisen. Joo. Ja sitten sama juttu, mutta sillä lailla, että se keppi on sun takana. Sä otat sen noin päin kiinni ja sitten se... Niin. Mutta se voi olla vaikka joku lattiahankin koputtaa. Sitten saat enemmän taivutettua sitä rannetta, kun se on suuraa maa. Mutta se olisi niin aika kevyt ja sellainen hyvä. Ehkä se on siihen mattoon, niin ei ole niin kova meteli tuu. Ja pidä kunnolla kepistä kiinni, että se on sun kontrolli koko ajan kepi. No niin. Hyvä veto siitä. Hyvä, hyvä, hyvä. Monesko se oli jo? Kolmas.
Oliko se kolmas jo? Sehän näyttää hyvältä. Hyvä. Jos mietitte, kuinka monta kertaa on tällaisella painolla otettu. Jos ajattelet, että kisoissa on otettu se 4-9. Treeneissä ei ole otettu tätä painoa juuri ollenkaan koskaan tähän mennessä. Niin mietit sitä, niin se on hyvä. Sitten voi tehdä kaikkia, kato näin sivuttaenkin, että sä pidät sitä noin ja sitten sä voit pitää keskeltä tai sitten paat niin kuin toiseen päähän enemmän ja noin ja sitten sama homma, että sä paat sen tälle puolelle ja pelkällä kepillä saa aika paljon kaiken muista niin kuin hyvää. Just, se on sellaista niin kuin kevyttä, että se ranne ei ole sillä lailla raskaalla rasituksella siihen. Ja sitten mä oon miettinyt sitä, että sellainen roikutusharjoituskin voisi olla ehkä hyvä, niin kuin, jos laittaa remmillä jonkun kevyen kahvakuulan vai ja tälleen pyörittelee vaan rannettiin, että se tekee sinne vähän niin kuin tilaa ja samalla se paino vetää sitä alhaapäin, niin se voisi olla kans hyvä. Tai itse asiassa kaikki on hyviä, jos vaan kaikkia kerkeää tehdä. Niin. Hyvät räinät viimeiseen. Hyvä nosto sieltä. Hyvä. Kyllä. Meni aivan itsellään. Kyllä. Se pääkoppa on tällä hetkellä se suurin. Tiinallakin, että saadaan lukuja tauluhun, niin se rupeaa niin nosto sujuu hyvin ja siinä on niin kuin tänään on vielä hyvä hermoharjoitus. Tiina housut ei ole tunnu hyvältä, kun ne lähtee rullaamaan tuolla. Ja kaikki häiritti nostoja, että meillä mennään aivan pasmat sekaisin tuohon, mutta se on aina oma harjoituksensa kanssa, että kun mullakin joskus oli sukka puolen väliin rikki kengäs ja saakeli, kun se ärsytti nostoos. Mut sekin on oma harjoituksensa, että sä opit sulkemahan tollaset asiat ulkopuolelle, että sullahan voi vaikka kenkä hajota sillä, että se tuntuu huonolta. Tai meet lavalle nosto ja sulla onkin kivi kengäs. Tiedätkö, se pitää sulkia ja antaa sen vain olla siellä kiltisti. Mut jos liikaa sitä mietit, niin menee nosto helposti sekaas. Mitä? En mä tiedä. Mä niitä kuule muista, mitä siellä kelläkin on. Niitä on 20 ohjelmaa, mitä pitää muistaa. Hyvin lähtöä linjaa. Morjesta! Joo, sä voisit vähän kysyä, että olisiko siinä minkälaisella jutulla se olisi niin kuin mahdollista, että jos me... Hyvä. Thank you.
Hyvin se luistaa. Joo. Älä anna se häiritä sen energiavajan. Päätät vaan jaksaa. Sitä vaan päättää jaksaa. Kyllä se joskus on vähän uskon asia se, että sä saat tehtyä jotakin. Oma pää aina huijaa joskus. Ja jämäkästi. Hyvä. Kevyen näköistä. Mä laskin äsken aiemmin väärin noin. Mä katsoin, että sulla on joku 5-4 siihen. Sulla onkin vissiin se 5-9 siihen. Joo. Mä laskin äsken väärin. Mä ajattelin, että ne on vielä lämmittelypainoja. Se onkin työsarjat, joo. Ihan hyvältä vaikuttaa, että se on tulleen toimi. Hyvältä vaikuttaa, kun se tulleen toimi. Kun silloin taannoin ei edes meinannut rinnalle tulla. Hyvä siinä mielessä, nyt se on takanapäin se ongelma. Sekin oli osittain päästäkin silloin. Sillä ei ole sinänsä väliä, kuinka tässä vuoden aikana asiat menee, kun saa niihin tärkeisiin kisoihin vaan sitten parhaan päivän aikaa.